Noin, se on Hartwell auki ja lappalainen ja Patrick taas grillin ääressä. Meillä on täällä juustoa ja lihaa ja salaattia, kulhot ja kepit. Selitä. Joo, vähän ehkä jopa italialaishenkistä tänään. Vähän parmakinkkuu, mozzarellaa. Tarkoitus olisi vähän kääräistä noita juustosiipaleita tuohon kinkkusiipaleeseen heittää grilliin. Ja sun tehtävänä tänään sitten on taas... Onko mulle annettu tässä vaativa tehtävä? On. Siis ehdottomasti tää salaattibiisi ykkönen siellä. Puetellaan vähän kirsikkatomaatteja noihin varrastikkuun ja kuumennetaan niitäkin tässä näin. Saadaan vähän tomaatista makeutta sieltä kivasti esiin. Persiljaa, rukolaa, romaanisalaattia sinne pohjalle ja hunajasta ja oliiviöljystä ja limestä, musta pippurista pikku semmonen kesäisen kevyt kastike siihen, niin täällä on sen verran rasvaa kumminkin tulossa tuohon grilliin, niin ei tarvi oikein mitään ihan hirveän paksuja salaattikastikkeet duunailla. Jos tagat kansi kastella, ettei ne pala, se voi tehdä vaikka näin. Ehdottomasti. No, mä aloittelen tässä nyt duunaamaan näitä hyvinkin näin. Ja mä tuon näköisiä nyyttei. Se menee just kivasti tuohon ympärille. Joo, siitä vaan se Tötterön pois ja vedät siitä tikkuun läpi. Joku, kato miten sä saat sitä siihen tikkuun, monta niitä menee ja näin päin pois. Lähdetään like siitä penetrate stuff. Noin. Tää näyttää siltä, että tää vaatis vähän enemmänkin kärsivällisyyttä, mutta loppupeleissä kun tässä pääsee vauhtiin, niin tää lähtee ihan kivasti tässä näin. Mites, meillä oli niin... tällainen megakokoluokan toi mozza oli, mutta niinku... No näitä on joka lähtö, että sit jos ostaa vähän ihan niitä pieniä nonparelliballeroita, niin en nyt suosittelisi ostava, mutta niistä palloista saa kivoja viipaleita ja noin se menee kivasti tuohon näin, että lähde hirveästi mitään niinku estetiikkaa hakemaan taas hommassa. Et lopputulossa ratkaisee, pääsevät saadaan toi kinkku kivasti rapeeksi ja sitten se juusto vähän pehmenee siellä. Tuttuun tyyliin mä laitan kumminkin vähän huilee tuohon noin. Ilman öljyä ei pärjätty vielä yhtään jaksoa. Ihan turha luulla, että tullaan pärjää jatkoskaan. Vähän levittelen sitä tuohon noin, niin varmistetaan ainakin se, että ei päästä kesäkuntoon ennen 2014, eli safkat jää syömättä, kun ne jää tuohon grilliin kiinni. Se sitten harmittaisi. Jes, loisto homma. Vielä olisi kaksi, kyllä mä saan ne mahtuun noin. No, syödään jo toisen. Älä luota laihaa kokkiin. Nepä. Älytäänkö mä lainaan sulta niitä. Vedetään tuosta pitkittäin. Okei. Nyt tuli semmonen vaihe, mitä mä en arvannut. Pikku viilot, sieltä pääsee vähän höyrytulossa, niin ne ei poksahtele tuossa noestaan. Se varsinkin sit, jos ne jää niin sanotusti puhkeamatta. Ja se kuuma mehu sieltä tirahtaa sun silmään sitten siinä syömisvaiheessa. Niin... Siis ja sitten vastaan harmittaa. Joo, mä laitan ne aurinkolasit kanssa päälle. Tuntuis grilli alkaa olla aika lämpöinen. On se aika lämmin. Sitten pilaisi joka ruokalaji olueella kuitenkaan. Kyllä siihen vaan ne. Ei öljyä. Niin mä lähtis siinä, jos kuori suoja niitä kivasti, sitä voidaan vähän tos. Voin tosta vaikka valella kuule tuolla kinkun rasvalasta noin. Jes, sinne kulhon pohjalle. No mutta tää on jo valmiina tää rukolla. Joo, nypit siitä pahimpia kantoi vaan pois ja ei mitään sen suurempia taikatemppuja niinku tarvita. Tää tulee pirun nopsaa. Eli sun on parempi handlaa tässä sun business nyt sitten kunnolla. Ja vauhdikkaasti. Mutta jo tuot nupit vähän loivemmalle, niin mä tuun täältä salaattikastikkeen yhden elementin kanssa taas lime tuttuun tyyliin. Se ei olekaan seka tai toka, eikä kolmaskaan kerta, kun se käy meidän grillauksessa. Ei varmana myöskään, vika. Sitten mä vähän tässä valvon näitä, niin kuin mä sanoin, on ohuet mozzasiivut. Ja nyt ei varmaan kukaan halua niin 500 euron grillin sisään niitä mozzia. Ei välttämättä. Sitten mä siirtelen niitä taas tänne levylle vähän loppuhengelle. Näkyy jo nytten, että mozzarella alkaa kivasti sulaa. Laitetaan tänne pizza-efekti kivasti sitten. Sitten mä painan tuohon työlautalle vähän. Epäilee tästä voi. Hei, nyt me feilattiin. Nyt meillä sitten olla se punkku. Italia. Nyt olisi kyllä mennyt kivasti joku. Ja näistä kanssa kannat pois vai? Joo, sä voit ottaa tosta noin. Sitten vähän käydä läpi vielä, kun siellä tulee näitä kantoja, niin zip.
ja chup. Chöp chöp. Chöp chöp. Näet tämmösiä pahimpia, niin voi heittää tosta kanarien linnuille sitten. Ihan vaan just nimenomaan tosu. Vain ja ainoastaan oikeastaan tosi hitauden takia, niin mä jeesaan sua vähän ton romainen kanssa. Me oltiin ulemmat kökkölehdet ja kivasti otettukin tosta pois. Tää on tosta muutama pieni lehti. Vapaalla kädellä. Noin. Freestyle, rock and microphone. Siellä on lime pohjalla. Mä huitelen tosta. Oliviöljyn sinne. Mitäs hunaja? Se on nyt tullut tässä kanssa. Se on ollut siinä nyt, niin saadaan se kiva pikku makeus siitä. Tän saa. Huitelen sinne. Yes. Suola. Suolaa vähän tomsuille. Kinkunyytti ei oikeastaan. Mä vähän jännittää nyt tää homma kyllä. Antaa mennä vaan. No mennä vaan, mennä. Se makeus tekee kivaa leikkiä se hapoja to. Tekee höpö. Ja pippuri. Italialaiset laittaa tätä pepeneroa aika lailla aina. Laitetaan mekin. Saanko mä lopeta? Lopeta. Yes. Ja sit sekoitus. Ja kato, nyt ottaa kivasti tolleen näkee. Vähän repelee toi pinta tos. No kyllä, joo. Toi leikkaus ei mitään muuta ollut kuin taas kerran oikein. No, sä laitat siellä vähän persiliä ja valmiiksi. Joo, eikö tää on valmis tää yksi annos nyt tässä? Jes, sitten. Otetaan tosta noin. Se on nyt sit vähän just katsojen silmässä taas sitten, että haluaisitko lyödä ton vartaan kanssa tohon noin? Vai pannaanko me tosta? Totta kai me laitetaan sen varras sinne. Noin, just kyllä noin. Näin. Juuri noin. Ja tää ei oo mikään koriste chili nyt. Mama. Ja sit tosta vähän vielä. Tätä tuli nyt vähän överisti, mut. Joo, mut se on kiva sitten vetää tos kato. Jatketaan. Mä otan tosta vielä loppulämmöt. Kysy tyhmiä, mutta olisiko tää mahdollista fetan kanssa? No, mä en tunne kaikkia maailman feta-tyyppejä. Joo, joku sellainen kova fetatuppa. Mä olettaisin, että varmaan sulaa ehkä vähän liian äkäseen tohon noin, mutta yeah. Tää on vaan veikkaus, mutta et, vaikka sitten jos haluu lähteä tuonne vähän itäisemmälle Välimerelle, niin halloumijuusto salettiin sopis. All right, ne on kuumia. Ihanaisia. Kato, kun oikein venyy toi mozzarella tuolta noin. Nyt näyttää on aikamoisen hardstopperin näköinen kyllä. Saat tällä kertaa 3. Taas meikäläinen sitten tosta. Pari. Valkosta ja valuvaa. Ei täytän paremmaksi muuta. No niin, näin me saatiin nyt. Mikä tää nyt on? Tää on salaatti oikein kyllä mun mielestä. Niin, mun mielestä tää on just taas tätä kesäruokaa, että mun mielestä niinku ei jaksa oikein keksiä edes mitään jotain tommosta niinku kategoriaa, mihin laitetaan vaan. Et on vähän just tätä versoa tossa noin kesästä kepeyttä ja sitten taas tavaraa grillistä. Sitten on aika kivasti se tomaatin makeus sieltä esiin. Kannattaa antaa ehkä vähän aikaa niiden jäähtyä sit, jos ne pääsee niinku ihan tulikuumiksi tossa grillissä. Niin. Ei valehtele kaveri yhtään. Ihan selkeän kuuma. Joo. Tämmöset rillaukset tällä kertaa Italian meiningeissä. Ensi kerralla ehkä vihdoin viimein sinne Meksikoon, mitä on tässä lupailtu. Ja sit ääntä kohti.